Tervetuloa Timo Rask Normet Oy:stä. Olet tänään avaamassa Alihankinta 2015 messut ja haluaisin kysyä, että miten Normet Oy selviää tämän hetken taloustilanteessa ja markkinassa? Mielenkiintoinen kysymys ja varmaan aika luonnollinen. Kaivosmarkkinathan on ollut nyt useita vuosia ja on aika sanotaanko matalasuhdanteessa. Ja kiitos, että meillä on pysty kehittämään uusia tukijalkoja. Menty vahvasti tunnelirakentamiseen ja rakennuskemikaalibisnekseen, jota kautta sitten firma pärjää kohtuu hyvin. Mutta perinteinen kaivosteollisuus on kyllä kieltämättä niin vielä varmasti ensi vuoden alamaissa. Mitkä on ne kilpailuedut, millä te pärjäätte tällä hetkellä? No, uskoisin, että meidän vahvuus on siitä, että me ollaan meidän alalla aika globaali ja lähellä asiakasta. On tehty määrätietoista työtä vuosia tämän ominaisuuden kehittämiseksi ja nimenomaan se, että me halutaan mennä lähelle asiakasta. Ei ole pelkkä laitemyyjä, vaan myöskin sitten ymmärretään asiakkaan prosesseja ja kuinka he toimii siellä omassa bisneksessä. Että pystytään sitten auttamaan heitä ja rakentamaan niin meidän bisneksen paras mahdollinen ratkaisu heille. Tämä yhdistelmä meidän laitteet, huoltopalvelut ja rakennuskemikaalit tarjoaa siihen loistavan lähtökohdan. Mikä olisi semmoinen trendi metalliteollisuudessa tällä hetkellä, mihin yritysten kannattaisi tarttua? No varmasti kaikki tällä hetkellä kehittää, sanotaan näitä Internet of Things ja digitaalisuutta, joka on sellainen osa-alue, jossa varmasti kaikkien täytyykin olla mukana. Mielenkiintoisia on tietysti sitten täällä messuillakin teemana vaihtoehtoiset ratkaisut, joilla pystytään lisäämään muun muassa sitten kulutuskestävyyttä ja korrosiokestävyyttä, jotka kaivosolosuhteissa on erittäin